näille lakoille pitkin Euroopan unionia. Meillä on suuri kyllästyminen Euroopan unionin tapaan hoitaa eurokriisiä. Meillä on suuri suuttumus sille, että ainoa ohje, mitä komissio ja Euroopan keskuspankki tarjoaa jäsenmaille, kun yrittää päästä eurokriisistä eroon, on lisää kuria ja vähemmän demokratiaa. Ja tähän kurjuuteen kansalaiset ovat nyt reagoimassa. Meillä on ensimmäistä kertaa merkittävä eurooppalaisen ammattiyhdistysliikkeen yhteistoiminta-päivä tätä kurinalaistamispolitiikkaa vastaan. Ja mä olen hyvin iloinen siitä, että kriittinen AY-verkosto on Suomessa pystynyt järjestämään tämmöisen mielenilmauksen, jolla osoitamme solidarisuuttamme kaikkia niitä kohtaan, joita tämä EU:n väärä tapa hoitaa eurokriisiä kovin kaltoin tänään kohtelee. Haluan esittää teille 3 toimintalinjaa, joita kaikkia hyödyntämällä voidaan rakentaa mielellään mahdollisimman nopeasti parempia tulevaisuuksia Euroopalle. Ensimmäinen on se, että yhdymme puheessamme ja toiminnassamme kasvavaan vastustukseen nykyistä kurjuuden ja kurinalaistamispolitiikkaa vastaan. Eurokriisiin ei pidä vastata demokratiaa leikkaamalla ja sosiaaliturvaa leikkaamalla ja työturvaa leikkaamalla. Tämä on väärä ratkaisu ja sitä vastaan pitää protestoida. Toiseksi meidän täytyy etsiä uusia avauksia eurooppalaiselle yhteistyölle. Se voi tapahtua sillä tavalla, että teemme kansalaisaloitteen, johon keräämme 1 000 000 nimeä, siitä, että Euroopan kansalaiset voivat valita vapaissa vaaleissa perustuslaillisen kansankokouksen edustajat, jotka esittävät Euroopan unionille uuden peruskirjan ja sen vaihtoehtoisia malleja, joista voidaan sitten jäsenmaissa päättää kansanäänestyksessä. Kolmanneksi, jos käy niin, mikä ei olisi olekaan mahdotonta, että eurooppalainen rakennelma hajoaa nopeammin kuin kukaan osaa arvata ja yhteiseurooppalaisille vaihtoehdolle ei ole juurikaan kysyntää, niin meidän täytyy olla hyvin valmiita siihen, että rakennamme Suomen asemaa solidaarisena maailmanlaajuisesti solidaarisena maana ja ekologisena edelläkävijänä pohjoismaisen yhteistyön varaan. Meidän pitää etsiä yhteyksiä pohjoismaiseen kansalaisyhteiskuntaan, jossa EU-kriittisyys on vahvaa, EU-jäsenyys on vähemmän tiukkaa kuin meillä. Meidän täytyy olla valmiita tekemään systemaattista pohjoismaista yhteistyötä, että saadaan Suomesta tässä yhteistyössä, joka meille on läheinen ja luonteva edelläkävijä niin Euroopassa kuin maailmassakin, kun edistämme ekologista vastuuta, demokratiaa ja maailmanlaajuista solidarisuutta. Tämä on hieno päivä. Eurooppalaiset heräävät vastustukseen, heräävät esittämään vaihtoehtoja nykyiselle vaihtoehdottomalle politiikalle. On ilo olla täällä teidän kanssa. Kiitos.